Miksi kysyt noita ikäviä kysymyksiä? Minä ainakin haluan nukkua rauhassa. Se on toisaalta totta. On helpompaa käydä äänestämässä ja kuvitella, että asumme demokraattisessa oikeusvaltiossa. Silloin joutuu kyllä pakenemaan kysymyksiä ja sulkemaan silmänsä paljolta. Katsos, kysymysten ydin on, halutaanko muutosta vai halutaanko vain valittaa ja painia tuttujen ongelmien kanssa? Mutta muutos pelottaa. No mitä ne muut kysymykset sitten on? Miksi median pitäisi joutua vastuuseen? Ei niinkään siitä, mitä julkaisevat, vaan mitä jättävät julkaisematta. Onko liian vähän lääkäreitä ynnä muuta terveyden korjaushenkilökuntaa, vai onko liikaa sairauden aiheuttajia? Miksi liikenteen todellisista ongelmista ei saisi puhua? Mikä on kiihottaminen kansanryhmää vastaan lain syvin olemus ja päämäärä? Mikä tekee tästä kansasta helpon kohteen riistäjille? Miksi rikollisuus lisääntyy? Onko oikeuslaitos the why sekä näennäisen hyvinvoinnin että pahuuden lisääntymiseen? Miksi halutaan pitää yllä illuusiota demokraattisesta oikeusvaltiosta? Miksi jotkut saavat kutsun kidutuspaaluun sidottavaksi? Haastan median, kirkon ja oikeuslaitoksen puhumaan totuutta.